taas tää on kaikki maailman paskojen korja. Morjesta. Siitä onkin joku tovi, kun on taas viimeksi videoita tehty. Ja nyt olisi taas aika rupea tekemään uutta sarjaa. Eli nyt on, niin kuin huomasta taustalta, niin nyt on R8 yhden suhden yhteen pikkuveli saapunut talliin. Ja nyt olisi tarkoitus rupea etsiä vähän osia siihen, että mistä sitä ruvetaan rakentelemaan. Meillähän niitä muutama tuolla varaosa saattaa kätköistä löytyy. Ja nyt tästä, näistä jaksoista sitten mitä tulee, niin tostahan pitäisi syntyä drifteri kaiken kaikkiaan ja kyyditysauto sitten kilpailupäiväksi tapahtumiin, että lähdetään semmoista rakentaa siitä ja muistakaa seurata meitä. No niin, nyt on työrukka sitten löytynyt. Mennään kurkkaan unohduskujalla. Täällähän tätä romua on. Mitäs meillä löytyy? Mopedia. Pelkeä parasta perille. Ettei ikinä arvoa. Tää on muuten tavara. No niin, mennäs tänne. Hei. Haloo, tuus tänne päin. Täällähän meillä on tämmönen unohduskuja. Tää on aikas paljon osaa. Taas yksi kappale ovia pois edestä. Täällä on tämmönen moottori. Se vaikka jossain vaiheessa se kymmenkunta vuotta sitten jo GT-junassa suurtakin suurempi autoprojekti El Nino valmistuisi joskus. Siinä on se moottori vähän niinku siihen. Mut sitä ei tällä kertaa rakenneta. Kysymyksessä kuului mitä mä olin hakemassa. Pakosarjoja. Ne oli yhdet. Ikiteline pakosarjoitte. Kyllä tässä käy niin, että nyt me tehdään sillä viisiä, että me laitetaan osastoon. Mennään toisiin hommiin. Lähdetään metsästään turpat ja kaikki muut. Ensimmäinen löytyy. Sattuna löytyy toinenkin turta. No niin, se on. Täällä hän. Turpat hanskassa. Enää puutu kuin moottori. No. No, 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 no.
dokumenttia. Semmonen. Ei sinne ihan hirveen iso tankki kyllä tuonne mahtuisi sitten. Se on vähän haasteellinen, mutta voisi meillä olla sitten vaikka apparipenkin paikka takaa. No se ei taas ole hirveen iso, niin kuin nähdään. Se on aika ahdas väli siinä. Tämähän sitä on aika hiljaista yksinäistä puuhaa täällä mittailla suunnitella. Pituuttahan tälle saatais. Nyt on pieni tallipuuhastelupäivä takana. Tavarat on etitty edelleenkin suuri osa hukassa. Jatketaan huomenna. Löytyy varmaan jostain tuolta katon rajasta. Sitä on sinne viety edellinen audinkori kokonaan ja sitten se vanha Seatti, millä laitettiin kilpaa aikanaan. Sekin löytyy tuolta vintiltä ja sitten löytyy Evoluutio 1, 2 ja 3 osia aika paljon R8:sta siellä. Että sinne tarvii vähän valoa ja päivänvaloa vielä, että niin näkee jotain siellä. Toivottavasti ei nyt kova pakkanen tunne, ei tarvii ihan pakkasessa käydä poimimassa. Ei mitään. Tehdään jotain pientä Insta-päivitystä. Otetaan muutamat kuvat tässä samalla ja muistakaa seurata. Moi!